sähyttää. Täytyy muistaa, miehet olivat juuri tulleet armeijasta, eli 18-19-vuotiaita heppuja, ja sieltä autotallista kajahti kappale. Me ollaan rock'n'rollin tähti, no sehän kai jo nähtiin, maakunnassa ei liene tiukempaa. No meillä on futsit, meillä on muukit nähty, haasta rokki buukit, tuskin kukaan soittaa meitä kovempaa. No meillä on pesemätön letti, uusi kretsi, kukku setti, kitaristi, mikä kattaa niin. Mutta yksi toive meillä jokaisella on, päästä rullareitten konserttiin. Ja meillä on hiton monta naista, keikka bussi saattaa